Täällä on joku kalastamassa. 694 meni tonne Vildyyn. Onks tää bait? Mä en vittu tiedä. Mä meen. I will risk it for the fucking biscuit. Mulla ei mitään mitä se kattaa sitä webbia. Joo. Nyt rupes flikkaa hiiri. Jos tää on trap, mä itke itteni uneen tänään. Todennäköisesti, joo. Se tulee itse asiassa nyt toiselle puolelle. Missä se on? Etkessä. 10 sekuntia teleportti. Vittu, se on se letkevankil. Nice juke, bro. Me oltiin molemmat kombatissa, niin siinä on se 10 sekkaa shit teleportti tai en mä tiedä. Oh my fucking god. Wow. Mä kuolin. Mihin? Meni just Vittu mun aivot ei mäkään röökil, voi vittu! Siinä meni 3,5 milliä bänkki. Kuka siellä oli vastas? Ai vittu mä oon pahvilaatikko!